Juu, on vähän erilainen. Vähän erilainen valikko kuin normi Skyrimissä todellakin. Älkää sitten streamissa uskoko häntä. Sehän näyttää ihan samalta kuin ennenkin. Niin. Kuten huomaatte. VR settings, niin täällä on vaan tää play mode ja main hand. Onko he vasen vai oikea käsi? Minun pääkätesi. Käsi, jota käytät aina. Oh shit. Ei hetkinen, mä oon väärin päin. What in oblivion is that? Sentries, what do you see? It's in the cloud. Laitta mut väärin päin sille pölkylle. Täältä to move. Holy shit, tää liikkuu nopeesti. Oh. Hello. Taivas tulee tuulta. Voissa. Up the stairs, quickly. We just... Ui. See the inn on the other side. Jump through the roof and keep going. Go. Niin joo, otetaan. Okei. Hui. Hui, vitsi rupes tuntuu silmissä toi. Bela, you damn traitor! Out of my way! We're escaping Denmark. You're not stopping us this time. Fine, I hope that dragon takes you all to Sovereign. Hei, sitten se äijä. Äijä lentää. Entä te kiivet, hakla, papa, kaa. Mihin? Mitä? There you go. Surge. You may as well take Ganjar. Gear. Be needing it anymore. Almost that naked man. Ganjar isn't doing him any good. Items it. Kirvestä käteen. Fur boots. Oh. Kata, väiski. Väiski löyty. Merci. Freedom. See if you can get it open with some picks. Might need tällä kertaa luuranko ei pääse minua. Grab anything useful and let's go. Minua häiritsemään, kun hän on kiinni. Luurangoilla on aina kultaa jostain syystä, vaikkei niillä ole. Es housuja.
tuon minun aikani näyttää taitoni ja ottaa toi Joosi pyssy käyttöön. Mitenhän tää toimii nyt tällä? Ei kun pitää päällä. Niin mun pitää... Tosiaan mun pitää... No! Nyt se meni pilaa, kun piti... Mä en sano, okei. Mun pitää päällä tosiaan... Tai no niin, kun itse kattosit niinku... Tähdätä. No, on se tietysti... Kaunis näinen. Holy shit! Sytytä se... Mitä siinä luki? Vitsi kun ei ehtinyt lukea kunnolla sitä kommenttia. Sytytä se neste... Aa, niin joo, sytytä se neste maassa. No se on vähän myöhäistä nyt. Hetkinen. Niin se kommentti tulee just niin kuin se pitäisi tulla. Tolle se pitäisi olla normistikki. Koska sä voit silloin käyttää koko ruutua just tässä ja... Tolleen. Se on paljon hienompi. Niin. Oo, karhu. Mitä me tehdään? Karhu kai nukkuu se tuolla. Jaa, no se on tätäkin liikettä. Jos mä käytän tätä karhun estona. No sit, tai sitten. Terve karhu. Okei. Tää on kyllä hyvä peli tähän VR, että testata just, että tuleeko pahoinvointia tai päänsärkyä tai jotain meidän tästä liikkumisesta. Mut sit, niin tosiaan, tää on jo kolmas Skyrim-versio, minkä mäkin omistan, kun eka oli PS3:lla ja sitten PS4:lla ja nyt on PS4:lla VR-versio. Enkä mä oon vielä kertaakaan päässyt pelaa tätä peliä läpi. What? Miksi toi putos itsestään noi aseet tosta? Hulk Hogan näyttää. New to Riverwood? If you're looking for work, go see Hod at the mill. Hei, se on tekstin tiellä. Until Lucan over in the Riverwood traders says thieves broke into his store. If you'll do that for me, I'll be in your debt.